kilpailu on tulossa nytten tähän näin, joten olkaa korvat tarkkana, silmät tarkkana, vai mitenkä se menee. Kertokaa, mikä on syksyssä parasta. Tonne alas. Ja tämä on YouTuben kautta, ei Askiin tarvi laittaa, koska mä en sieltä huomioi nyt niitä. Mutta tähän videon alle mielellään, niin voi sitten, ja laittakaa sähköposti siihen perään, että mä voin sitten kirjoitella teille, että olet voittanut. Ja tässä on voittona suklaata, joten osallistukaa ihmeessä, minä arvon sitten taas teidät lappusin. Näin sekoittelen ja otan sieltä ja noin. Joten toivottavasti nyt jaksoitte katsoa tämän videon ja terveisiä kaikille ihanille ihmisille ja katsojille ja tilaajille ja seuraajille ja kaikille tasapuolisesti. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on moikkuu!